UVB-teknologiaan perustuvalla paikannuksella on mahdollista luoda moderni ja älykäs tila, jossa kaikella on paikkansa ja paikkatieto on täysin läpinäkyvää. Teknologia tavallaan tekee rakennuksestakin läpinäkyvän, jos niin halutaan. Kun rakennuksessa olevilla ihmisillä ja tavaroilla on reaaliaikainen paikkatieto, voidaan automatisoidusti tietää, missä ihmiset rakennuksessa ovat, esimerkiksi hätätilanteissa. Tallentaa tuntikirjanpitoa, tietää mitkä tilat ovat varattuja tai vapaita. Välttää ruuhkatilanteita. Löytää kaikki hukassa olevat tavarat nopeasti. Pitää yllä ajantasaista inventaariota kaikesta, mitä tilassa on, ilman manuaalista laskemista. Pitää yllä tilojen siivous- ja huoltotilannetta. Ohjata korjaaja huolettavan laitteen luo. Optimoida tuotantovaiheet, kun tiedetään, mitä tarvikkeita tilaan on saapunut. Ohjata vierailijoita oikeisiin tiloihin reaaliaikaisesti. Avata ovet lähestyttäessä niille, joilla on tilaan pääsy. Ja vastaavasti jättää ovi avaamatta niille, joilla tilaan ei ole pääsyä. Turvallisuus- tai aulapalvelu näkee heti, kuka on tilaan pyrkimässä. Hälyttää heti, jos tilaan saapuu sinne kuulumaton henkilö tai vaikka vaarallinen aine tai esine. Iivarin ratkaisu on nerokkaan yksinkertainen. Samalla järjestelmällä voi ratkoa monenlaisia haasteita ja saada erityyppisiä hyötyjä ratkaisuista riippuen. Tilaan asennetaan paikannustukiasemia, jotka lukevat henkilöihin ja tavaroihin kiinnitettävien paikannustagien signaaleja ja niiden avulla lasketaan paikkatieto. UVB-teknologia toimii sisätiloissa tarkasti, eikä se häiritse muita herkkiäkään laitteita. Asennus on kilpailijoihin verrattuna erittäin kustannustehokas, lähes langaton. Tilassa olevien työntekijöiden, esimerkiksi rannekkeessa kantamat kevyet lukulaitteet, mahdollistavat ihan kaikkien, pienimpienkin tavaroiden automatisoidun paikantamisen erittäin edullisesti. Tavaroiden paikkatieto päivittyy aina, kun lukulaite kulkee läheltä ohi. Jokainen työntekijä siis rikastaa tilan paikkadataa ilman ylimääräistä vaivaa. Haastamme miettimään lisää käyttötapauksia, miten älykkäästä rakennuksesta voi tehdä vieläkin älykkäämän, kun kaiken voi paikantaa ja tätä kaikkea voi hallinnoida datalla. Miten jokapäiväinen työ helpottuu, kun aiemmin hankalat tilanteet, kuten tavaroiden hukkuminen, helpottavat. Paikannusdata on arvokkaimmillaan integroituna laitoksen muuhun järjestelmädataan, kuten tuotannon, tilan, kulun ja logistiikan hallintaan sekä niitä toteuttaviin järjestelmiin. Siksi etsimme kumppaneita, joiden kanssa saamme täydellisen, älykkään rakennuksen toimimaan. Mikä kumppanuus olisi meille match made in heaven?